arvostettu kilpailu. Dražicin ohjelmistoon kuuluu paljon balkanilaista musiikkia. Ja tänään hän soittaa meille serbialaisen tanssin Jelino Kolo. Tervetuloa, dobrodošli, Nemanja Dražić. Kuulemme nyt sveitsiläisen Vili Valottin hauskan polkan Ide Linde Zwattwil, joka voitaisiin kääntää vaikka Zwattwilin kyläkapakassa. Tervetuloa, herzlich willkommen, Petra Hofer. Thank you.
Danke schön, Petra. Seurustaa kultaisen harmonikan tämän vuoden voittaja Anne-Mari Kanniainen. Anne-Mari on kotoisin Yli-Kiimingistä, mutta nyt asuu täällä Ikaalisissa ja opiskelee harmonikan rakennusta. Tänä vuonna hän osallistui hyvällä menestyksellä kansainvälisiin harmonikkakisoihin Ranskan Pontalierissa. Anne-Mari Kanniainen soittaa Viktor Vlasovin kappaleen Basso Ostinaatto. Tervetuloa Anne-Mari Kanniainen. Kiitokset Anne-Marille. Kuudes soittaja on saapunut tänne Ikaalisiin kaikkein pisimmän matkan takaa, nimittäin Espanjan Baskimaasta. Baskimaassa harmonikka on erittäin tärkeä ja suosittukin soitin.
Meikäläinen kaksirivinen harmonikka on baskimaassa nimeltään Trikitisha. Ja kansalliset Trikitisha-kilpailut ovat siellä suosittuja tapahtumia ja ne keräävät jopa tuhansia katsojia. Ido ja Laburu asuu San Sebastianissa, on vieraillut esiintymismatkoilla monissa Euroopan maissa, mutta on Suomessa nyt ensimmäistä kertaa. 5-vuotiaasta lähtien soittanut nuori muusikko opiskelee musiikin ohella myöskin taloustieteitä Baskimaan yliopistossa. Me kuulemme nyt baskisikermän Ipar Haitsea, joka tarkoittaa baskien kielellä pohjoistuulta. Tervetuloa Ongi Etori Ido ja Laburu. Thank you.
Eskerik äsko idoja. 7. soittaja saapuu Ranskasta. Hän on 20-vuotias karismaattinen lavaesiintyjä, joka on voittanut harmonikkakilpailut jo niin Italian Castelfidardossa kuin Ranskan Pontalierissäkin. Mikael Vigneault edustaa ranskalaista harmonikkavarieteita parhaimmillaan. Vigneault'n kappale on Claude Thomeinin Note Vagabonde. Mikael Vigneault, bienvenue! Merci, Mikael. Viimeisen soittovuoron tällä ensimmäisellä kierroksella on saanut Venäjän edustaja Alex Shirunov. Hän on kotoisin Moskovasta, mutta opiskelee Pietarissa. 20-vuotias Alex on ollut mukana monissa kansainvälisissä kilpailuissa, mutta Suomessa hän on nyt ensimmäistä kertaa. Hän on myöskin ainoa tässä kilpailussa, joka soittaa pianoharmonikkaa. Kaikki muut soittavat näppäinharmonikkaa. Me kuulemme hänen esittämänään muunnelmia tutusta slaavilaisesta kansanlaulusta Minka. Tervetuloa, dobro pozhalovat, Aleksandr Shirunov. Thank you.
Spasiba, Alex. And please, Alex, stay on the stage. Because next we need every participant here. So please welcome back. Mikael Vigneault, Idoia Laburu, Anne-Mari Kanniainen, Paul Chamberlain, Petra Stumphofer, Nemanja Drazic and Jean Ribeiro. Please, can we fit everybody there? Thank you. Ennen kuin annetaan kilpailun tiivistyä entisestään, eli mennään ensimmäisen kierroksen pisteiden jakoon, on syytä ehkä rentouttaa tunnelmaa hieman. On ollut upea kuunnella näitä hyvin värikkäitä ja eri kansallisuuksista kertovia kappaleita, mutta kun nyt kerran ollaan keskellä Suomen suvea ja suomalaisen harmonikkamusiikin ystävien edessä, niin jokainen soittaja on valmistanut pienen musiikillisen tervehdyksen juuri tähän tilaisuuteen sopivan. Luvassa on Suomi potpuri. Suomi potpuri. Everybody knows what to do. Please delight us.
Neljästä toiselle kierrokselle pääseestä on Suomen Anne-Mari Kanniainen. Anne-Mari soittaa meille Louis Ferrarin säveltämän samban Corito. Tervetuloa Anne-Mari Kanniainen. Thank you.
Toisen soittokierroksen toisena soittajana on Idoya Laburu Espanjan Baskimaasta. Ja Idoyan kappale on Richard Gallianon Furir. Tervetuloa, Ongie Torri, Idoya Laburu. Soittajana lavalle kutsutaan Ranskan Mikael Vignot. Mikael soittaa V. Montin kappaleen Chardas. Tervetuloa, bienvenue, Mikael Vignot. Thank you.
Neljäs ja soittojärjestyksessä viimeinen toisen kierroksen soittaja on Venäjän Alex Shirunov. Alexin kappale on Vezubitskin Homage à Astor Piazzolla. Tervetuloa, dobro pozhalovat, Alex Shirunov. Thank you.
Nimittäin Alex Shirunov ja Ido ja Laburu soittavat vielä kaksintaistelun. Ja sitten lopuksi Richard Galliano ratkaisee tuomariston puheenjohtajana Primus Ikalisen voittajan. Ja kappaleena on Astor Piazzolan Libertango. Alex Shirunov, Ido ja Laburu.